Lähtö on hyväksytty. 5. Ellin Sisu laukkaa lähtöön. 6. Pyörylän Paroni hehkuttaa johtopaikalle. 7. HV Tuuri tulee kupeelle. Ja kun kurviin mennään, HV Tuuri hakee haltuunsa vetotyöt numerolta 6 Pyörylän Paroni, jonossa 3. 2 Aatsi. Sitten pari mittaa kaulaa, 4. Letkassa 1 Morrison, 5. 3 Nyland, 6. 4 Joriini ja siitä pari mittaa 7. Ravia kulkeva 5 Ellin Sisu. Takasuoralla ollaan, jonossa mennään, kunnes 1 Morrison kohoaa toiselle radalle ja saman liikkeen tekee sen perässä taivaltava 3 Nyland, 24-0 puolikkaan tahti. Ja väliaika menee valikolle numero 7, HV Tuuri Ari Moilanen. Keulahevosta varjostaa 6, Pyörylän Paroni Santtu Raitala. Tapio Perttunen kerran numero 1 Morrison toista rataa pitkin kohti johtavaa. 3 Nyland Antti Alarantala liftaa toisessa ulkona. 3 sisällä 2 Aatsi Heikki Hietanen. 3. ulos 4 Joriini Hannu Hietanen. Ja 4. ulos 5 Ellin Sisu Esa Holopainen. MT Ravinetti lähtö etusuoralle ja johtopaikalla tänä kesänä täältä Seinäjoelta kuninkuuskisasta. Kakkossian ravannut tänään numerolla 7 kilpaileva HV Tuuri 26-0 sen lukuun. Kierros HV Tuuri Suomen hevosten kauden tienesti tilaston kärkinimi. Toista rataa tulee 1 Morrison kannassaan 3 Nyland. Nylandin sisäpuolella 6 Pyörylän Paroni tätä varjostaa 2 Aatsi. Toista rataa ravaa 3. viimevuotinen Pohjoismaiden mestari kotiradan 4 Joriini ja sen takana tulee 5 Ellin Sisu. Tallikurvista viimeiselle takasuoralle ja parionossa jatketaan. Vauhti alkaa kiihtyä. 7 HV Tuuri 1 Morrison rinnakkain. 6 Pyörylän Paroni johtavan peesissä. 3 Nyland toinen ulkona. 3. väliaika 25-0. 3. sisällä 2 Aatsi ja toista rataa pitkin taustalla 4 Joriini 5 Ellin Sisu. Loppukurvia mennään. 7 HV Tuuri kontraa numerolle 1 Morrison ja Morrisonin takaa saa kirimerkin 3 Nyland. Sen kannoilla kirii kohti kärkeä 4 Joriini, 3. 5 Ellin Sisu ja sisällä vailla kirii tilaa 6 Pyörylän Paroni 2 Aatsi. Suora jäljellä 7 HV Tuuri kärjessä, 1 Morrison taistelee toisella, 3. kiitää 3 Nyland, tekee sen vauhdilla 4. Joriini. Ja kohti maalia tullaan 7 HV Tuuri kärjessä 1 Morrison laukalla. HV Tuuri kestää 12 voitto tälle vuodelle kakkosesta tasaista. HV Tuuri taas 1. viimeinen 500. 5. lähtö 10.